Heippa Pertsa. Hei, onks sä tehnyt joulusiivousta? Imuroinut? Pessy lattioita? Ootko pyyhkinyt pölyjä? Hei, laittanut omaa huonettasi kuntoon? Tai joulukoristeita paikoilleen? Ootko varmistanut, että kaikki joululahjat on varmasti hankittu? Tai ootko valmistellut jo joulupöydän herkkuja? Voi olla, että syntyy viime hetken paniikki ja siitä syntyy kuule joulustressi. Se on monelle joulunviettäjälle ihan tuttu juttu. Tuntuuko Pertsa tutulta? Kun asiat on vielä kesken, niin ei oikein tiedä mitä kaikkea alkaisi tekemäänkään. Ja olo on vähän rauhaton. Vähän niin kuin jouluvalmistelujen peliohjeet olisi hukassa. Ja sitten sitä yrittää rämpiä eteenpäin ja saada jouluodotukset eri asiat jotenkin hallittavaan muotoon. Pertsa, pysähdypä hetkeksi ja kuuntele itseäsi. Mitä sun joulustasi oikeasti vielä puuttuu? Mitä sä kaipaat? Mitä sä haluat kokea? Mitä sä haluat jouluusi, että olisit onnellinen? Pertsa, hei. Nyt loppuu tää touhutus. Arkitehtävissä sä toimit ihan tehokkaasti pienen paineen alla. Mutta tollanen stressipiikki, se ei oo kuule terveellistä. Pertsa rakas, nyt rauhoitu. Älä huolehdi, äläkä murehdi. Kyllä ne kaikki joulun asiat järjestyy. Ei sinun tarvitse yöunia. Kyllä näiden asioiden takia tiedätkö menettää. Ja tiedätkö muuten mitä? Kuuntele vähän itseäsi, Pertsa. Täältä näin. Ettei vain sinun elimistösi olisi vähän niin kuin hälytystila päällä. No niin, istutaan tässä nyt rauhassa, yhdessä. Kukaan ei tee täällä kaappitarkastuksia tai katso, missä kunnossa meidän varastot on. Ei nyt, eikä jouluna. Pertsa, kuule, tässä sulle viime hetken vinkkejä joulun valmisteluun. Niin jos tuntuu, että joulun odotus nostattaa rauhattomuutta ja elämän stressipisteitä. Älä suorita. Vaan rentoudu, nuku, syö hyvin terveellistä ruokaa ja nauti. Tee niitä asioita, joista tykkäät. Tapaa ystäviä, harrasta, koe yhteyttä toisten ja hyvän Jumalan kanssa. Peace, Pertsa, my man.